paperiin. No niin. Tuo. Peli. Siinä isä. Hyvä teksti. Ja tässä on tuossa netissäkin on sellainen pätkä. Filmin pätkä tulee tästä. Vanhoista koneista, niin tää tulee. Mulla on kyllä, sä jo saat sen. Joo, kiitos. Täytyy katsoa. Ja tää on annettu tonne Loimaan maatalousmuseoon. Oi jumalauta. Miksi se minulta? Mä sanoin sulle. On siinä kaikki. Lähtet käyntiin. Se käy jo. Aha. Tuo iso lohko on se 520. Niin. Laatu 350. Terve. Mies. Jäähän tukeva mies on sit tonne En minä, mulla on huono polvi. Tässä on muuten nyt se kaveri, joka karttu oli väärässä asennossa. Sillä aikoinaan, kun mä kysyin sitä kyntäauraa, että kun se tulee, että se siihen jää se rako. Ai jaha, joo. Siitä on mätääntynyt käden. Se kerinnyt varmaan 60 mitä lietä. Tää ei oo minun. Mulla on 2 auraa siellä kotona. Tää on ton siivoset reikä. Siltä saa. Tän ei tää mulle käytös ollut. Tää on eri koko. Näihinhän on olemassa aikanaan jatkossa. Eri tosi isoja. Nyt Tehdään peltoon kannata se on viemäri. sit syvyyttä lisää, mutta meidän täytyy tää vielä peittää. Se siinä on paha juttu. Tuossa vähän on millä se tukkoo.
Kivet. Sama periaate, mutta Hyvä keksintö, tuo linssi sota-ajan jälkeen. huippu on sillä, että joutuu lyömään. Jo ennen sotia niin lähetetty, mutta kun tuli sota väliin, niin sitten tämä sen jälkeen taas. Mutta Lapinmies vapautui. Oho. Löytyi kivi. Saa ensi kesänä käydä nostaa. Metsä ja suojia. Meillä on vedetty muutakin koneita ja suoja. Kaadettu puita ja vaikka mitä. Vaikka mitä rakennuksella, niin kyllä se kääntyy. Siihen mitä konetta on. Aina kehunut, että pehmeälle pellolle voidaan aura, käännetään tuo ruuvi alas. Pääsee kokeilemaan kuinka se vetää. Täh? Se on niin kuin kaivurillakin pitäisi. Se kivi edes taas alaojakoneen pitää olla pois se kivi siellä. Jos oja meinataan tehdä. Vaan se sitten sellaisen huuppa, millä nämä päät aukaistaan erikseen. Tehdään kaikkia kyllä. Ei pistä vastaan tuolla, kun pikapuun viet sen 4 metriä tempasit. Iso puu, niin se heilahtaa heti. Käytettävissä kone kuitenkin.